Punainen Risti on yksi Suomen suurimmista kansalaisjärjestöistä, ja se on syntynyt halusta levittää apua ympäri maailmaa, kansallisuuteen, uskontoon ja rotuun katsomatta. Heimo Nurmi, sä oot työskennellyt Punaisen Ristin leirissä useamman vuoden ajan. Miten sä päädyit tälle alalle? No, se oli oikeastaan sattuma, että olin Suomen YK-joukoissa Libanonissa tuossa 80-luvun loppupuolella, ja sieltä kun kotiuduin Suomeen, niin ei ollut työtä sillä hetkellä ja Punaisesta Rististä tarjoutui paikka ja ihan sattumalta tavallaan työn perässä ajauduin tämän järjestön palvelukseen. Eli sä oot toiminut tällaisen hyvän asian puolesta jo aika kauan. Onko tämän järjestön toiminta muuttunut jotenkin huomattavasti näiden kuluneiden vuosien aikana? No, siinä mielessä tämä toiminta on Suomessa ollut aika paljon samanlaista, paitsi silloin kun mä itse tulin mukaan tähän toimintaan, niin sitä myöten 80-luvun lopulla tämä maahanmuuttoasiat tuli tutuksi myös Suomessa ja se on tässä vuosien mittaan tullut suuremmaksi osaksi Punaisen Ristin toimintaa myös niin kuin Suomessa. Eli itse kun työskentelen turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskuksessa, niin se aloitettiin tuossa vuonna 1990 ja silloin sen paremmin Punainen Risti kuin muutkaan organisaatiot Suomessa eivät olleet tätä toimintaa pyörittäneet. Eli mitä sun työhös käytännössä sitten kuuluu? No, mä toimin tällä hetkellä vastaavana ohjaajana SPR:n Turun vastaanottokeskuksessa, joka on siis keskus Suomeen saapuville turvapaikanhakijoille. Ja mun tehtäviin kuuluu ja kaikkien meidän työntekijöiden tehtäviin kuuluu tarjota määrätyt lakisääteiset palvelut niille ihmisille, jotka tulevat Suomesta turvaa hakemaan. No, onko tämmöinen maahanmuuttajien ja pakolaisten tukeminen sitten haastavaa? No, onhan se haastavaa. Voi sanoa, että erittäin haastavaa työtä ja monimuotoista, että miksi mä olen pysynyt tällä alalla nyt sitten jo pitkään yli 20 vuotta, niin johtuu varmaan suurilta osin siitä, että tämä on niin monimuotoista ja ei ole semmoinen olo, kun aamulla menee töihin, että taas on ne samat jutut, vaikka ne on niin samoja juttuja, mutta kun niitä on tuhansia erilaisia, jokainen päivä on erilainen, ihmiset on erilaisia, niin se tuo tavallaan sitä iloa siihen työhön, mutta toinen puoli siitä on tietysti se, että siinä on ne ikävät asiat myös, että ihmisten kanssa kun ollaan tekemisissä, joilla on ne omat murheensa ja varsinkin turvapaikanhakijoilla, kun ovat tavallaan vielä matkalla etsimään sitä omaa elämänsä, niin ne heidän ongelmansa on sellaisia, jota tietysti näiden vuosien mittaan oppii käsittelemään, mutta ovat haastavia. Okei, kiitos haastattelusta. Kiitos.